Heräs. Hyvää alkuiltaa. Alun alkaen kai tämä puheenvuoroni oli markkinoitu Lontoon postihistorian aihefilotilistin silmin vai aihefilotian kannalta. Se loppukaneetti oli harvillisen haasteellinen, ainakin meikäläiselle. En vielä kykene muista näkökulmaa esittämään. Tämä kertoo ehkä enemmänkin postihistorioitsijan näkökulmasta Lontoosta. Sinällään aika yleisellä tasolla mennään. Olen itse aloittanut tähän Lontoon postihistoriaan paneutumisen syventymisen 2007. Ja mulla on semmoinen 70 hyllysenttimetriä lähdemateriaalia, lähdeteoksia tästä aiheesta. Se on ollut siinä senttimetrimäärässä jo ehkä parisen vuotta, joka on osoittautunut sen, että sillä tulee kyllä jo etevästi toimeen. Eikä oikeastaan ole tullut mitään uutta merkittävää siltä alueelta esiin. Tuo Lontoon postihistoria, niin se on aika moninainen. Yhtä aikaa siellä toimi ulkomaan posti, normaali Englannin sisäinen posti ja sitten ihan Lontoon alueen kattava paikallisposti. Ja näillä kullakin oli omat postitoimintonsa, taksansa, postiljoonissa ja näin poispäin. Mä en ole katsonut siinä mielessä paljonko noi leimakirjat puhuu, minkälaisia erilaisia leimoja tässä on, mutta niitä on aika huomattava määrä. Ja jotkut on aika kinkkisiä saatavia. Mä itse kerään niitä enemmänkin niin kuin postiolojen kehittymisen kannalta, niin mun ei tarvitse onneksi sitten yrittäisi hankkia niitä kaikkia leimoja. Mutta mä olin tykännyt tästä alueesta ja sitten mulla on sitten postihistorian näyttelykokoelma, jonka väittäisin vielä olevan niin enemmänkin alkutaipaleella kuin siellä ehtoopuolella. Katsotaan ensin pikkasen minkälainen posti Englannissa oli ennen vuotta 1635. Tuo 1635 on siinä mielessä oleellinen Englannille, että silloin niin kun postilaitos julkaistiin tai avattiin niin yleisölle postille, tavalliselle yleisölle. Sitten vähän mitä posti oli ennen Englannin sisällissotaa. Sitten paneudutaan tähän yleiseen postiin, eli sitä Englannin valtion rajojen sisäpuolella olevaa postia. Suomalaiset puhuisi kotimaan postista. Ulkomaan postista katsotaan sitten paikallispostia. Sitten on tämä niin sanottu Franking Systems. Se on virallinen posti, tai voisiko sanoa sillä tavalla, että Suomessa vastaavat oli nämä vapaakirjeet, vapaakortit. Oli sitä asiaa ja sitten katsotaan miten se postin järjestelyt meni kun ensimmäiset postiarvokkeet tuli peliin mukaan. Ja sitten vähän leimojen laatutasosta ja lähteistä, hankintakanavista. Ja kun esitelminen alkaa melkein sillä, niin on varoitettu, että jo antiikilla aikana ja näin poispäin, mutta roomalaiset oli Englannissa ensimmäisellä vuosisadalla ajanlaskumme alun jälkeen ja he oli pannut postin sinne pystyyn. Kun he läks sieltä, niin silloin järjestäytyneet olot postin suhteen jossain määrin rapautu ja erilaiset aateliset ja niihin verrattavat piispat ja kumppanit niin järjestävät sitten omia postin kulkujaan. Se Royal Mail, eli virallinen posti, puhutaan kuninkaan postista,
vaikka ne kaikki lähetykset, niin siellä on kulkenut, ei ole siis niin kuninkaan itsensä, vaan se on niin viranomaisten postia käytännössä niin eri kuninkaat panivat sitä liikenteeseen ja kehittivät sitä pienin askelin. Yhteisenä oli se, että se tapahtui ratsastavin kuriirein. Ja riippuen sitten kiireellisyydestä, miten ne sitten pysähtyivät ja näin poispäin siinä matkantekonsa varrella. Lontoon postihistorian, voisiko sanoa, suuria harvinaisuuksia on toi viimeinen kolmoskohdan post-haste-lähetykset. Mä oon tainnut huutokaupoista aikana kerännyt nähdä 1 tai 2. Ja niin arvoisista syistä niin en olisi yrittänyt tavoitella niitä. No, kun väki lisääntyi, markkinoita ruvettiin pitämään, kauppa kasvoi sillä viisiin, että kauppiaat liikkuvat kaupungista toiseen ja näin poispäin. Ne alkoivat kuljettamaan viestejä ja noista verkostoituivat sillä viisiin keskenään nämä kauppiaat, joka tarkoitti sitä, että heihin tukeutuen, heihin jos saattoi luottaa, niin lähetykset saattoivat kulkea pitkääkin matkaa. Ja tuo luottamus oli semmoinen juttu, että sana rupesi kiertämään ja ilmeisesti se osoittautui sitten luotettavaksi tahoksi, että ihan tavallisetkin ihmiset sitten antoivat kuljetuksen omia lähetyksiä, joskin samalla idealla kuin Suomessa siinä aikoinaan, että vastaanottaja maksoi sen, sillä niin kuin varmistettiin se, että se lähettäjä todella vie sen perille asti, koska saa maksun vasta tehtävän suoritettua. Tässä on yksi tuommoinen tuollaisella postilla kulkenut lähetys kuvattuna. Noista kohdekuvista sen verran, niin ne on mun kokoelmastani kaikki. Ja tässä on esillä. Ja yksi kysymys tuohon liittyen. Eikö kuitenkin ollut mahdollista, että myös lähettäjä maksoi halutessa? Siis en tiedä, miten näissä näin oli. En toisaalta myöskään ole mistään lukenut, etteikö se olisi mahdollista, mutta tähän niin tästä luottamuslähtökohdasta, niin kun puhutaan näistä posteista. Tästä postista, tähän ei ole siis Postatuksen postia, vaan kauppiaiden tämmöistä sivubisnestä. Siihen luottamukseen perustuen varmistaakseen sen, että se menee perille, niin tyypillinen tapa lienee ollut se, että vastaanottaja saadessaan sen lähetyksen maksoi. No, edelleen kauppiaat sitten kun ne verkostoituvat ulkomaille asti ja ulkomaankauppa laajeni ja näin poispäin, niin he myöskin tarjosivat postinkuljetus- tai viestinvientipalvelua ja siellä on oikeastaan tämmöinen italialaiset kauppiaat tarjosi niin kuin Länsi-Euroopan kattavan verkoston 1500-luvulla tähän. Jossakin vaiheessa 1500-luvun loppupuolella niin englantilaiset huomasivat, että tämä ehkä onkin hyvä bisnes, taikka sitten jostain muista syistä niin olisi ottaa sen englantilaisten kauppiaiden haltuun ja siitä on ihan sitten valtiovallan toimesta kieltoa asetettu ulkomaalaisille ja näin poispäin, mutta tässäkin on esimerkki, että lähteiden mukaan niin 1854 tuo kielto tuli, mutta tuo kyseinen lähetys, niin se on italialaisen verkoston mukaan kulkenut ja se on kuitenkin kulkenut 1591. Että siinä ehkä varmaan sitten oli tämmöistä siirtymäkautta tai jotain muuta. Ja 1635 niin on Englannissa julkaistu ensimmäinen virallinen postitaksa yleisölle.
yleisölle ja siihen vaikutti matkan pituus ja kirjeessä olevien paperiarkkien määrä. Se paperiarkkihan saattoi olla hyvinkin huomattava, mutta jos se on vain yksi arkki, niin se maksoi sen yhden arkin verran postimaksua. Varmaan niin painoyksiköissä se on paljon enemmän kuin näin poispäin. Silloin puhutaankin niin yksinkertaisesta, kaksinkertaisesta, kolminkertaisesta taksasta. Eli tuossakin julkaistiin ihan vain toi yksinkertaisen taksa ja sitten loppu olikin kertolaskua 2 ja 3. No, sisällissodan aikana niin kuningasmielisille ja tasavaltaismielisille niin kilpailevat postimuutosjuttunsa, mutta niin molemmat laakkas aika nopeasti, ehkä johtuen pitkälti siitä, että oli vaarallista kirjoittaa asioita paperille, koska saattoi joutua vihollisleirin haltuun. Sitä kautta tulla sitten niin kuin hankaluuksia ja sellaisia. Tuossa on kuvattu sellainen kohde, joka on sisällissodan aikana kulkenut 2 suuntaan, tullut eräälle henkilölle. Hän on kirjoittanut sen vastauksen ja se on lähtenyt sitten eteenpäin. Sisällissota kun hiipui ja tuli järjestäytyneimmät olot, niin tämä 1635 Oulun postin järjestely, niin se herätettiin uudestaan henkiin. No, sikäli jännä, että kun katsoo mitä on niin tältä alueelta markkinoilla tarjolla, niin yleensä huutokaupoissa on tätä sisällissodan aikaista postia, mutta se, että osuu just vähän sitä ennen tai vähän sen jälkeen, niin niitä on niin selvästi vähemmän tarjolla. Ei nyt sisällissodan aikaista, joka on nyt ihan valtoimenaan, mutta jos muulta puuttuu just ennen tai just jälkeen lähetys sillä viisi, että jompikumpi pää on Lontoossa. Ei tullut vastaan. No sitten vuonna 1961 niin suomalaisen termien mukaan pääpostidirektööri, englantalaisen Postmaster General, niin kypsyi siihen naputukseen, että kirjeiden kulku on hidasta. Niin hän järjestikin sitten ensimmäisen englantilaisen postileiman, jossa käy ilmi kuukausi ja päivä. Tuossa esimerkissä niin kuukausi on kirjaimilla ja päivä on numerolla. Eli on sanoen, ei ollut vuosista leimassa ollut kiinnostunut, vaan päivästä, että milloin se on jätetty postin kuljetettavaksi. Ja tämä Postmaster General niin antoi sitten nimensä tälle, tai hänen nimestään on tullut tälle, puhutaan Bishop Maagista. Tuossa ylempänä on esimerkki sellaista lähetyksistä, joka oli jätetty postiin sen verran myöhään. Se oli leimattu silloin, mutta kuitenkin sen verran myöhään, että se ei kerennyt enää sen vuorokauden puoleiseen postinkuljetukseen, niin se on leimattu sitten seuraavan päivänä, kun se on varsinaisesti lähtenyt eteenpäin. Tuo Bishop Maag, niin se oli pitkälti toistasataa vuotta olemassa ulkoasultaan muuttumattomana, paitsi sillä viisiin, että sen läpimitta varioi. Se on jostain 11 millistä tonne lähemmäs 20 milliin varjoitu. Mutta käytännössä siis rinkula, jos on poikkiviiva ja noin 2 tietoa. Nyt vasta 1787 niin muoto muuttui tuollaisessa, niin kuin tuossa alempana on kuvattu. Myöhemmin kun esimerkiksi katsotaan, kuinka usein taksat muuttuu, nekin muuttuu hirveän harvoin, että onko englantilaiset ollut sitten todella rauhallisia vai onko olosuhteet muuten ollut otolliset, että ei tarvinnut kovin usein penklauksia tehdä. No, englantilaisen postiin kuuluu tämmöistä aamu- ja iltapalvelun käsitteet. Se tulee siitä, että posti tuli aamulla, se leimattiin siinä ja lähti taas sitten eteenpäin, tai siis mitä päivänä kun jätetty, niin laitettiin matkaan niin illalla. Ja 1794 niin katsottiin tarpeelliseksi
erottaa, että kumpaa kulkusuuntaa on lähetys ollut ja niille tuli sitten omat leimansa silloin jo tuossa näkee alhaalla, miten se leimasto on kehittynyt, lähinnä yksinkertaistunut, oli kaksi renkasta, sitten tippunut renkaita pois ja näin poispäin. Sitten tämmöinen käsite kuin sunnuntaiposti, niin saattoi tietyissä paikoissa jättää. Se on oikeastaan enemmän kyllä näitä niitä virallisia kirjeitä, eli Franklin Systemsin lähetyksiä, niin myöskin jättää postin kuljettavaksi sunnuntaina. Niillä on sitten ollut omat leimauksensa, se tyypillisesti on, että siellä tuossa leimoissa on toi oikeanpuolimainen leima on näissä kahdessa se sunnuntaipostin leima, niin siinä on sun, eli siinä joku viittaa siihen sunnuntaihin aina siinä leimassa. Ennen 1829 niin Lontoossa oli vain yksi postikonttori, mutta silloin niin avattiin 4 haarakonttoria, jotka sinällään kaikki oli kyllä käytännössä hyvin Lontoon ytimessä. Ja niille tuli omat leimasimet, joka oli kuvioltaan tuommoinen Maltan ristin näköinen, eli tuossa tuo ylempi leima on esimerkki tällaisesta. Sitten on tämmöinen käsite kuin receiving houses, se voisi ehkä kääntää nyky-suomen termeissä niin asiamiesposti. Nämä oli joitakin liikkeitä, niitä itse asiassa oli parhaimmillaan useita satoja Lontoon alueella. Ja tuossa näyttää olevan itse asiassa yksi kirja, Coffee Houses, niin ne on tyypillisesti ollut just näitä receiving houses. Oli käsittääkseni muutamia tuhansia niin parhaimmillaan näitä coffee houseja. Mulla on itse asiassa tuossa on yksi kirja, jossa on niinku erään kokoelman, jossa on niinku kohteita, coffee house kohteita, jotka on osoitettu niin coffee houselle. Siis ideahan oli se, että kun ei ollut kotiin kuljetusta vielä, joo, niin ihmiset hakivat näistä asiamiesposteista. Joo, hakivat sieltä taikka sitten jättivät siellä postin kuljettavaksi. Kyllä. Se, että minulle ei ole tullut missään vastaan, että mikä siinä on ollut sitten, on siinä joku provikka tai tällaista, voisin kuvitella, että ne ilmaiseksi on tehneet, mutta näin on missään tullut vastaan. Yksi mahdollinen selitys voisi olla se, että Coffee Housen se ei sunkaan ollut se tärkein tehtävä sille. Tärkein tehtävä oli tarjota kahvia sekä, mikä minua kiinnostaa, niin myös teetä. Joo. Ja sitten sieltä on muutama näistä coffee housesta on erikoistunut myös teen tarjontaa. Sen takia mä oon kiinnostunut siitä. Joo. Ja yksi kaikkein kuuluisimpi on Tom's Coffee House, jonka osti John Twining-niminen kaveri. Onko se tämä TV-jari just? Se on klassikkokauppa, se on vieläkin olemassa Strandilla Lontoossa. Sinne kannattaa ehdottomasti mennä käymään. Siellä on nykyäänkin, siinä samassa osoitteessa löytyy Twiningsin teetä. Just joo. Mä en nyt totta kohti muista sitä noin lukumäärää, mutta niin toistaiseksi saalit olla eri mieltä tästä käsitteestä tuhansia. Niitä oli, coffee houseja oli todella paljon. Siis coffee houseista en lähde kinaamaan, mutta kuinka moni niistä oli asiamiesposti? Oli receiving house, eli asiamiesposti. Yritin puhua siitä lukumäärästä. Aivan. Siitä lukumäärästä. Joo. Mutta niin okei, voitaneen sanoa siis näin, että jokainen coffee house ei ollut receiving house ja toisaalta jokainen receiving house ei ollut myöskään niin kuin näissä kahvitaloissa, vaan niitä saattoi olla monissa muissakin liikkeissä. Et siinä mielessä ehkä vähän samasta kytkentään kuin oli tämä Helsingin paikallisposti, milloin oli paperikaupat, apteekit ja näin poispäin, niin toimi postitoimistoina.
Ja niin näiden leimasto, mikä ihan liittyy Ritzenhauseen, niin on aika moninainen. Ne alkoi tuommoisella Bishopmarkin tapaisella, niin kuin tuossa tuo ylemmin lukee ylemmässä puoliskossa off ja sitten 4. Se, mitä tuo 4 tarkoittaa, niin sitä ei tiedetä. Niitä on muitakin numeroita, mutta niitä merkitystä ei tiedetä. Ja Ritzenhausien lisäksi oli sitten näitä niin sanottuja receivejä, eli ne oli minusta käytännössä niin kuin postin kuljettajia, ja heillä on noista ollut tuommoisia nimikirjainleimoja, tai sitten 2 tai 3, milloin oli ihan sukunimen käsittävä leima. Ja jossakin vaiheessa rupesi tulemaan sitten Ritzenhausien näiden off-pohjaisten leimojen tilalle niin ihan se Ritzenhausen nimen kantavia leimoja, ja käytännössä nämä Ritzenhausen leimat onkin juuri näitä nimileimoja, niin kuin tässä esimerkkinä St. James Streetin olleen Ritzenhausen leima. Vähän ennen kuin postiarokkeet tuli, niin nämä yleisen postin ja paikallispostin Ritzenhauset yhdistettiin, mutta ennen sitä niin näillä kummallakin oli siis omansa. No maksusuoritus, niin aluksi todellakin niin päin, että edettiin ja vastaanottaja maksoi, mutta jossakin vaiheessa sitten ja eri lähteet puhuu tuommoista 1740 tienosta, niin alkoi osoittautumaan, että ne lähetykset todella menevät enemmänkin perille kuin jäävät matkalle, niin silloin rupesi tulemaan tätä, että niitä ruvettiin maksamaan jo sitten ihan lähetettäessä, niin kuin Jari tuossa vähän aikaa sitten totesi. Ja sen myötä sitten, että lähetyksen saattoi maksaa myös etukäteen, niin se rupesi näkymään myöskin leimastossa. Leimoja rupesi tulemaan Page-sana. Niin samaan aikaan on kutakuinkin samannäköisiä leimoja ilman, että Page-sana tarkoittaa sitä, että ne eivät olleet maksettuja lähetettäessä. Ja siinä on vielä semmoinen väriero, että nämä etukäteen maksetut, niiden leimat on ollut punaisia, kun taas nämä sellaiset, jotka ei ole etukäteen maksettu, ne on mustia. No, postin kuljetus niin oli alkuaikoina kaikkea muuta kuin rationaalinen. Tarkoitti sitä, että kaikki lähetykset, mitkä Englannissa kulki, ne kulki Lontoon kautta. Se tarkoittaa sitä, että jos esimerkiksi tuolla hyvinkin kaukana naapurikaupungeista, niin se lähetys todellakin läksi sieltä ensin Lontooseen ja sitten läksi sieltä siihen toiseen kaupunkiin. Ja postimaksu määräytyi sillä viisiin, että se oli tämän koko matkan mukaan. Englannissa taksat oli sillä viisiin, taksat sillä viisiin helppoja, että kerrottiin matka Lontooseen. Ja sen mukaan maksu määräytyi tietyn portaiden mukaan. Se portaat vaihteli vuosittain, eli jos on 16.35, niin oli tasan 2 matkaluokkaa yli ja alle 80 mailia. Niitä alkoi tulemaan sitten lisää portaita aikojen saatossa. Ja tuossa on just esimerkki yhdestä lähetyksestä, että se on ensin kulkenut yhdestä paikasta toiseen, se on maksanut 5 penniä ja sitten lähtenyt siitä Lontoosta eteenpäin, nyt on vedetty yli, se on niin maksanut sitten toisesta pätkästä niin 6 penniä. Ja on mustalla, niin se on sitten vastaanottaja maksanut sitten lähetystä vastaanottaessaan yhteensä 11 penniä. Luvun alussa alkoi sitten postia kulkemaan muitakin reittejä, eli käytännössä suorempaan ja näin poispäin. Siellä on myöskin sitten oma leimastonsa sille, että lähetys on tullut liian myöhään pääsäännön mukaan liian myöhään ja niin maksamalla tietyn lisämaksun, niin se saatettiin ottaa vielä sitten sen päivän jakeluun.
sen päivän jakeluun. Ja se musta on tyypillisesti niin, että posti läksi oliko 5, siis kello 17.18 tai meni luukku kiinni, mutta sitten lisämaksu saattoi ostaa niin kuin tunnin itselleen lisää, niin se varsinaisesti vielä ehti sen päivän lajitteluun mukaan. Siinä on oikeastaan miten postimaksut on vaihtunut, kun lähdetään 1600-luvun puolivälistä ja mennään siihen aikaan, kun ensimmäiset postiarvokkeet tuli. Että niin se on 4 kertaa muuttunut tuona aikana, eli ei tavattoman usein. Siinä on kuitenkin mitä siinä on, vähän vajaa 300 vuotta aikaa. Mutta sitten niin kun katsoo, että mitä se postilähetys on maksanut noina aikoina, ja mä oon ottanut tuohon vertailuun tuollaisen normaalin rakennusmiehen päiväpalkan, niin 1660 niin halvimman painoluokan lyhimmän matkan kirje, niin se on maksanut sen rakennusmiehen palkasti 1/16 osaan, joka tarkoittaa silloin sitä, että ei tavallinen kansa ole lähettänyt postin kuljettamana lähetyksiä. Ne ovat viestineet jollain muulla tavalla, jos päiväpalkasta 16 osa pitää laittaa. Se mitä tilastodikkareiden mukaan kirvesmiehen palkka Suomessa on ollut viime vuonna, niin viimevuotisen tämän ensimmäisen luokan peruspainoisen kirjeen taksa on ollut kirvesmiehen palkasta 1/146 osa. Se on ollut todella kallista kaljaa tuohon aikaan, niin postilähetysten maksaminen noin ansiotasoon, tavallisen pulliaisen ansiotasoon verrattuna. Eikä se oikeastaan tuon 300 vuoden aikana ole hirveästi muuttunut, kun 1810 on 1/12 osa ollut. Eli itse asiassa on ollut vielä niin kalliimpi kuin 1660. Siellä on sitten erikoistaksoja sillä viisiin, että Skotlantiin, jos on osoitettu kirje, pois lukien ihan se Englannin ja Skotlannin raja-alue, niin siinä on ollut tuonne yhtä aikaa niin 0,5 pennen lisätaksa sitten vielä. Joulukuussa 1839 tuli Englannissa ensimmäinen kotimaan taksojen yhtenäistäminen sillä viisiin, että silloin sillä matkan pituudella ei ollut enää merkitystä. Tuli oikeastaan vain tuo lähetyksen paino, ja puhutaan itse asiassa tämmöisestä yhtenäisestä 4 pennin postista. Ja se oli tuommoisen kutakuinkin kuukauden voimassa ennen kuin tuli sitten ihan kuuluisa tämä penniposti käyttöön. Tai siis 1 pennin taksa. Sitten ulkomaanpostista, niin silloin kun postilaitoksen alkutaipaleella niin laivan kapteenit kuljettivat postia laivoissaan, niin oli määrätty, että ensimmäisessä satamassa heidän tulee se antaa normaalin postin kuljetettavaksi, joka kuljettaisi sitten varsinaisesti määrän päähän. Ja alun alkaen sitten se, että se on ylipäänsä kulkenut laivapostissa, niin sen tunnistaa vaan käsin tehdyistä merkinnöistä lähetyksillä. 1700-luvun puolivälissä tuli sitten leimasimet käyttöön laivapostissa. Sitten yhdessä vaiheessa oli myöskin se, että sitten laivureiden oli pakko kuljettaa postia ja silloin heille ruvettiin niin maksamaan, puhutaan tämmöistä laivan päällikön palkkiosta, se on penni ollut lähetykseltä normaalin postimaksun lisäksi. Tuossa on esimerkki semmoisesta lähetyksestä, joka on lopulta osoitettu Lontooseen
Mutta tämä laiva on mitä ilmeisemminkin niin ensimmäisen kerran Englannin valtion rajojen sisäpuolella niin käynyt maissa Doverissa ja sen mainitun säännön mukaan se piti luovuttaa silloin postin kuljettavaksi siinä ensimmäisessä satamassa. No, käytäntö lienee sille viisin, että näin se on mennyt nopeammin perille, kun että laiva on varmaan jonkun ajan Doverissa niin lähtenyt Thamesia pitkin menemään Lontooseen, jos ylipäätänsäkään on mennyt Lontooseen, mutta toivon, se siirtyi normaalin postin kuljettavaksi, niin se on mennyt sen ajan aikataulujen mukaan Doverista Lontooseen. Noi laivakirjeet, tai siis ship lettersit, niin niitä on ollut mahdollisuus kuljettaa kenen tahansa laivan kapteenin omassa laivassaan. No, mutta postilaitos ryhtyi yhdessä vaiheessa ylläpitämään myöskin ihan omia laivojaan, tai sitten he olivat sopimuskuljettajia. Ja silloin puhutaan tämmöisistä packet lettersseistä. Ei ole kysymys siis paketista. Tuo paket-sana saattaa viitata siihen, että niitä on ollut sen verran enemmän ja on pistetty puntaksi ja sitten se puntta kulkenut laivassa. Kun noin normaalit laivat kulkivat sitten sillä aikataululla, kun saivat muuta rahtia ja näin poispäin. Mutta nämä postalaitoksen omat laivat, niin niillä oli säntillinen aikataulu, minkä mukaan he kulkivat. Ja noista ne oli niin kuin sitten jo kohden maasta riippuen niin erilaista taksaa, mutta kun on sääntillisemmät ja sitä kautta niin enemmän velvoitteita ja olisiko sitten ollut myös niin enemmän paineita ja ylläpitokustannuksia, niin nämä package lettersin taksat on niin selvästi korkeampia ollut kuin nämä ship lettersin taksat. Sitten oli 1799, niin siihen asti tämmöinen kuin Foreign Office, eli se oli taas siitä normaalista Englannin sisäisestä postista oma järjestelynsä, ja se käsitteli Manner-Euroopasta tulleet, taikka sitten sinne Englannista osoitetut lähetykset, kun muualta kuin Manner-Euroopasta tulleet, niin meni tuolla aikaisemmin mainitulla tavalla. Ja tämä Foreign Office käytti hetken aikaa samanlaista pisotmarkkia kuin tuo yleinen kotimaan posti, mutta sitten ne teki semmoisen keikautuksen, että kun normaalissa postissa oli se kuukausi, oli kirjaimilla sen ylhäällä ja päivä alhaalla, niin nämä vaihtoi sen toisinpäin, että sillä viisiin pisotmarkki sitten eroaa, että onko se tämän ulkomaan postin pisotmarkki vai yleisen postin kotimaan postin pisotmarkki. No ne leimat sitten kanssa aivojen saatossa, kun 80-luvulle päästiin, niin monipuolistuivat tiedoiltaan ja ehkä semmoinen jännä juttu, että niin 1836 tuli käyttöön Lontoossa ensimmäinen leima, jossa luki Lontoo. Sitä ennen ei lukenut. Sitten jos on ollut kohtalaisen painava kirje, no unssi, onko se kohtalaisen painava vai ei, mutta kuitenkin siinä se raja kulki, niin oli sitten ihan omia leimoja, jotka kertoi sen taksan. Se on tuossa tuon 1/2 vieressä on esimerkki tällaisesta leimasta. Eli siinä niin sanotaan, että 8 penniä unssilta. No ihan tuossa 1700-luvun vaihteessa avattiin sitten tähän tämmöinen laivapostitoimisto ja he sitten niin vastasivat tästä muusta postista kuin noista
paket letterseistä, paketpostista. Se sitten kun Postiarokki tuli peliin, niin sitten ruvettiin yhdistämään näitä eri toimistoja ja niin postitoimisto lakkautui, kunnes 1847 niin oli sitten tämä kotimaan normaali posti, joka hoiti myöskin ulkomaan postiliikennettä. Yleensä kun puhutaan pennipostista, niin sille viitataan siihen yhtenäistaksaan, joka tuli voimaan 1840 tammikuussa. Mutta Lontoossa on ollut pennipostin nimeä kantava järjestely paikallispostissa jo 1600-luvun loppupuolella. Tässä on semmoinen episodi, että Dokvra-niminen liikkeenharjoittaja perusti 1682 omana bisneksenään Lontooseen paikallispostin. Mutta valtiovalta äkkäski, että se on valtion monopoli. Hän oli kerennyt sinne näitä postitoimistoja muutaman jo perustaa. Siitä käräjöitiin. Tämä Dokvra hävisi sen. Ja niin valtion postatus otti sitten haltuunsa tämän paikallispostin. Ja itse asiassa se adoptoi sitten melkein kaiken. Silloin oli ne postitoimistot tasan samoissa paikoissa. Se postileima oli liki samankaltainen kuin tämä Dokvra käytti. Ja nimenomaan tämä Dokvran käyttämä posti, joka on ollut noin vajaan vuoden voimassa, niin siinä on sitten se Lontoon postileima tuossa, niin se toinen suuri harvinaisuus. Olen nähnyt siitä huutokauppamerkinnöissä kaksi. Toinen on joku 1980-luvulla. Silloin se on vaihtanut omistajaa. Se lähetys niin 6000 puntaan. En ole tarkistanut, mitä se vastaisi nykyrahassa. Toinen oli kaupan, oliko se viime vuonna vai toissa vuonna, mutta se vedettiin jostain syystä pois. Et mulla ei ole sille hintanoteerausta. Olisiko se ollut joku feikki sitten loppujen kuitenkin. Paljon siitä pyydettiin? Se oli musta 20 000 puntaa. Mutta se oli ihan kunniallisessa ja kuuluisessa huutokauppaliikkeessä. Se oli päässyt kuitenkin niin listoille asti ja se yllätys, niin taisi olla ihan siinä huutokauppaluettelossa niin kanssikuva kohde. Kunnes sitten huutokauppan tulosluettelosta kävi ilmi, että se on vedetty pois. Sattuneesta syystä en myöskään sitä kohdetta tavoitellut. Saanko kysyä, että Toki. mitä nämä tavallisemmat maksaa, mitä sulla esimerkiksi on kokoamassa? Onko nämä sitten 10 tai 100 kohteita? Joo, no en muista, että tuossa on jotain tuolla, mutta noista mielellään vastaan tässäkin kohdassa, niin otetaan se laatukysymys vähän puolempana, kun on muutama esimerkki. Mutta niin lähtee 10, ja siis kun puhutaan leimasta postilähetyksellä, niin 10 punnasta kipuamaan ylöspäin. Ja kallein kohde, minkä mä itse olen maksanut, on 200 puntaa. Et siinä on niin mun kokoelman kohteen hintahaarukka. Jotkut, tai itse asiassa leimastolle on ollut yksi perustavanlaatuinen luettelo. Se on jo joku 40 vuotta vanha ja näin poispäin. Ne esittää sen kirjainportaisiin pohjautuvan harvinaisuusasettelun ja näin poispäin. Niin, ja antaa siihen aikaisia jotain käsityksiä, mitä arvoluokkaa mikin kirjain vastaa. Mutta niin, joko sitten ne harvinaisuudet tässä aikojen kuluessa muuttunut, mutta niin siellä mitä ne kertoo yleisimmäksi ja näin poispäin, niin joitakin niistä niin ei niitä liity nykypäivänä.
Ja jos liikkuu, ne on semmosia, että sit on traktorilla hyvin, ettei sitä kettäisi ottaa. Et mä en osaa niinku silleen sanoa, no jos kokoelman rakentamisen kannalta haluaisi olla härski, niin ottaa kaikki ne raflaavimmat tulkinnat ja siirtää ne kokoelman teksteihin harvinaisuudeksi ja näin poispäin. Mutta semmoista hyvää lähdettä mulle ei ole tullut vastaan, mikä niinku kertoisi, mihin voisi niinku viitata ja kertoisi niinku todella näiden totaalisia harvinaisuuksia. No, paikallisposti oli silloin sitten 16.82 asti, niin tuohon 17.94 meni niillä luokkaa 4 paikallisella postikonttorilla. Mutta 17.94 tehtiin uudelleen järjestely ja vähennettiin postitoimistojen määrää. Ja silloin tuo kolmiomainen, niin sanottu drop-wrap-tyyppinen leima niin korvautui useammanlaisilla erilaisilla leimoilla. Siinä on Lontoon postireiteistä kartta. Se paikallisposti alun alkaen koski niin kuin aluetta, joka on käyttäen Lontoon pääpostikonttoria niin 10 mailin säteellä. Sitten se muistaakseni 20-30-luvun vaihteessa niin sätettä pidennettiin kahdella maililla ja se oli suurin piirtein sen alueen, minkä se paikallisposti kantoi. Missä se oli se pääposti? Nyt on pitäisi tämä tietää, mutta se on siis ollut Cityn alueella. Mutta mä en muista sen kadun nimen nyt. Se muistaakseni oli Lombard Street, mutta nyt mä en ole ihan 100 varma. Kuitenkin siis tämä niin sanottu Cityn alueella. Sitten paikallispostista puhuttiin ensin, että se on penniposti. Sitten 1801 se perustaksa muuttui 8 pennyksi. Ja niin onko se jo silloin puhuttu, vai onko keräilijät ruvenneet puhumaan, niin sitten puhutaan sitten 2 pennin postista. Nehän puhutaan 1 pennin leimat ja 2 pennin leimat ja näin poispäin. Mikä toi sininen viiva, onko se Thames vai? On, se yrittää markkeerata sitä. Joo. Vähän antaa osviittaa, että missä ne on luikerellut noin ratsain tapahtuneet, tai siis Vancouverilla tapahtuneet postinkuljetusreitit. Silloin kun tuli tuo yhtenäistaksa tammikuun 10.8.40, niin se postin jakotapa ei muuttunut mihinkään. Silloin vaan muuttui tuo postilähetysten taksoitusjärjestelyt. Tuossa kun oli näitä postitoimistoja tuolla jakoreiteillä, niin yhdessä vaiheessa tuli mahdollista tehdä se niin, että sitä ennen kuin olit lähettänyt sieltä jostain vaikka taas ääripäästä, niin se meni sinne pääpostikonttoriin, sieltä jatkoi taas sille toiselle. Niin oli mahdollista sitten, perustettiin tämmöisiä maaseudun lajittelutoimistoja, niin ne meni sitten näiden jakelulinjojen välillä kulki myöskin posti, että ne välttämättä ei kiertänyt enää Lontoon kautta. Ja tämmöiset, niin ne on yllättävän pahoja. Sitten kun ne tulee kohdalle, niin ne ei maksa hirveitä, mutta niitä ei liiku hirveästi. Ja niitä kuitenkin oli tämmöisiä lajittelutoimistoja niin luokkaa 20, ettei sinällään vähäistä määrää. Tuollakin sitten oli vähän postitaksaa sen mukaan, että kulkiko se lähetys ihan sillä niin sanotulla kaupunkialueella
vaiko sitten tämän paikallispostin maaseutualueella ja sitten menikö se noista toista alueelta toiselle ja tuliko se yleisen postin alueella tämän kuljettavaksi ja näin poispäin. Koska itse asiassa jos sä lähetit vaikka sanotaan Liverpoolista lähetyksen johonkin tämän paikallispostin maaseudun alueelle, niin se tuli tässä kotimaan yleisessä postissa siihen pääpostikonttoriin ja sieltä se siirtyy sitten paikallispostin järjestelyyn ja he rupesivat kiikuttamaan sitä. Ja siihenkin siirtymiin on olemassa omanlaisensa leimat ilmoittamaan. Ja tuossa tuli vähän 8-kulmainen leima tuossa vasemmassa alakulmassa on esimerkki tällaisesta, että se on siirtynyt, kummaspäin se tässä nyt meneekään. On ensin lähdetty paikallispostista ja sitten siirtynyt niistä yleisen postin lähtenyt niin kauemmaksi kuin tältä paikallispostialueen ulkopuolella. Siellä on nämä alemmassa kohteessa, toi 3 ja 2, niin ne on leiman tekemiä jälkeen, ne ei ole käsin kirjoitettuja. Ja ne liittyy nimenomaan tähän paikallispostin taksoitukseen. Ja tuossa on ollut väärin alun perin taksoitettu 2 penniä, on 3 penniä. Niin toi 2 päällä oleva töhry, niin sekin on leimasimella tehty. Niillä on ollut tämmöiset korjausleimat, joka äkkivilkaisultaan näyttää siltä, että se on todella kynällä sutattu, mutta niillä on ollut leimat siinä. Se on leima. Ja niitä on todellakin useammanlaisia vielä olemassa. Sitten tämä postimaksuvapausjärjestely, niin voidaan eikä otaksua, että parlamentin jäsenillä on ollut ilmainen postinkulku ties mistä lähtien, mutta 1652 siitä on ensimmäinen lakisäädös olemassa ja jotka oli tämän postimaksuvapauden oikeuden piiristä, niin hänen piti itse tai joku hänen henkilökuntansa niin allekirjoittaa ja tyypillisesti vielä siihen lähetyksen päälle osoittamaan, että tämä on sen lähettänyt. Ja tuossa on esimerkki sellaisesta, että tuossa päällä on Falconer-niminen henkilö sen allekirjoittanut nimestä tuon vuoren päälle. Täällä on ollut tämä postimaksuvapausoikeus, mutta niin sitten joku toinen veijari nimeltään sen Carnegie on sitten sen varsinaisen höpinän tuonne kirjoittanut kuoren sisään, anteeksi tuohon ainakin toiselle puolelle allekirjoittanut sen. Ja niin tuossa on rikottu sitä postimaksuvapausoikeutta. Onko tämä ollut yleistä? Niitä näkee ihan viimeisesti silloin tällöin, eikä pyydetä mitenkään enemmänkin niin kuin sieltä alemmasta päästä kuin kalliimmasta päästä. Tästä päättelee, että sen täytyy olla ainakin kohtalaista. Ja jos katsoo suomalaista poliittista elämää, niin eikä siellä aina yritetä omaa etua tavoitella, niin mikseivät sitten jo tuolloin itselle takaverille. Näistä postimaksuvapauksen lähdöksen osalta on sitten säädökset muuttunut käytännössä niin kuin tiukennettu sitä, että on se rajoitettu johonkin vuoden aikaan. Yhdessä ajassahan oli, että oli valtioita, jotka tietyn aikaa istuivat, niin vähäinen sitä vähäinen sen jälkeen sai lähettää postimaksutta. Taikka sitten myöskin se, että kuinka monta saivat kuukaudessa lähettää tai vastaanottaa ja näin poispäin. Sitä on niin kuin rajoitettu. Ja tyypillistä näille leimoille on se, että niissä lukee tämä free-sana. Siinä on eri-ikäisiä leimoja, kunnes sitten niin 1800-luvun jälkimmäisellä puoliskolla tulihan sitten tämä, missä lukee virallinen posti, sellainen leima. Ja
tämä postimaksun vapaus ei koskenut tätä Lontoon paikallispostia. Sieltä perittiin ihan normaali taksa. Se koski vain sitä normaalia kotimaan postia. Ja on olemassa myöskin sellaisia leimoja sitten, missä kerrotaan, että sä oot tässä kuussa ottanut jo sen sallitun määrän lähetyksiä vastaan tai lähettänyt, että tästä pitää maksaa. Että se on rikottu niitä määriä. Niitäkin varten on olemassa leima. Ja nyt, että se ei ole kirjoitettu, vaan sitä varten on tehty leima, niin sekin ehkä kieli sitä, että sitäkin rajaa on rikottu enemmän kuin tarpeeksi. Että se on helpompi leimata, valmistaa leima siihen käyttöön. Oliko siellä postitoimiston hoitajalla sitten mustakantainen kirja, joka kirjasi, että montako kukakin on lähettänyt tai vastaavaa? Itse asiassa mä en tiedä sitä, mutta näinhän se täytyy olla, että se on pidetty siis lotia siitä, että kuinka moni on niitä tehnyt. Tämä kuuluisa yhden pöydän yhtenäistaksa, niin se tuli todellakin tammikuussa 10. päivä, mutta niin silloin ei vielä ollut tätä Black Pennin postimerkkiä. Ja sitten improvisoitiin, että miten se hoidetaan. Ja on ollut sitten ihan niin kuin tuossa vasemmassa kohteessa näkyy toki huonosti, että siinä mainitaan, että 1 penni maksettu. Sitten tässä on oikealla on totaali improvisointi. Toi 1, niin se on itse asiassa leiman kyljellä painettu siihen, että on penni maksettu. Ja toukokuussa tuli vasta sitten nämä ensimmäiset postiarvokkeet, ja silloin niin maksaminen etukäteen oli siis tärkeää, ja sen myötä täytyy myöskin sitten nämä postimerkit pystyä mitätöimään. Ja siinä aluksi, kun tuli tähän tarkoitukseen varsinaisesti kehitetty tämmöinen Maltan ristiksi nimetty leimasin, tuossa vasemmassa punaisella oikealla musta, niin siinä käytettiin sitä musta-punainen värikoodausta. Se oli siis etukäteen maksettu, niin se oli punainen leima. Mutta niin kävi aika nopeasti ilmi, että se punainen leima on kemiallisesti poistettavissa siitä. Eli punainen väri on poistettavissa siitä. Sitten sen takia vaihtoi sen leimasin värin mustaksi. Ja kun oli Black Penni musta, sitten kun yritti mustaa poistaa, niin sitten läksi vähän ylimääräistäkin, niin sillä ne esti sen. No sitten näitä postitoimistoja rupesi tulemaan Lontoonkin alueelle enemmän ja haluttiin saada selville sitten, että mistä toimistosta ne on jätetty lähetettäväksi ja näin poispäin, niin leimastokin rupesi muuttumaan ja siitä tuli jotain tunnistetietoja mukaan. Esimerkiksi tuon näköinen leimas, mikä tuossa lähetyksellä on, siinä on tuossa tapauksessa numero 10 tuolla sisällä. Suurin numero on joku 77 tai jotain tällaista. Osa tunnistetaan, että mistä postitoimistosta ne on ollut, mutta sitten pääpostitoimisto on ollut klimppi näitä eri numeroita, ja se, että on siinä ollut joku erityinen merkitys siellä pääpostitoimistossa, niin sitä ei tiedetä, mutta kun parista eri numerosta on ollut kirjatun postin lähellä ja jaoston käytössä. No, yhdessä vaiheessa sitten Lontoonkin jaettiin postialueisiin, eli vähän samalla tapaa kuin meillä on tämä postinumeroaluesysteemi ja näin poispäin. Ja itse asiassa tämä postijakosysteemi on tänäkin päivänä heillä siellä niin pohjimmiltaan käytössä. Ne käytti niin eteviä nimityksiä postialueelle, että nuo kirjaimet on ihan kylmästi ilmansuunnan mukaisesta, eli N on North ja S on South ja
näin poispäin, ettei siinä sen suurempaa mystiikkaa niiden nimeämisessä ole. No sitten tuosta laatutasosta vähäsen, niin jos katsoo minkälaista tavaraa on eBayssä laadultaan olemassa, niin mun käsityksen mukaan se on, ja tuossa on noin ylemmät kohteet, eli ei tavattoman eteviä. Mutta sitten noista kun pitää katsoa sitä, että mikä on, niin mille tasolle pääsee, niin Pontoon leivastojen osalta ei pääse sille tasolle, mitä Suomessa voidaan sanoa, että on niin kuin erittäin hyvää tai näin poispäin. Ja tämä tuntuu, että tämä ei ole ihan kaikilla niin kuin selvillä, ja paras esimerkki, mitä sanotaan mun tapauksessa huonoin esimerkki on se, että Indonesian näyttelyssä oli ruotsalainen tuomari. Ja ruotsalainen leimastohan on tavattoman kaunista, hyvät painanteet, selkeät ja näin poispäin. Ja ne paskiaiset luulee, että se taso on sitten muuallakin. Et suomalaiset leimat on jo niin kuin keskimääräisesti kehnompia, ja sitten nää. No, Muhosen Ari sai mut yllytettyä laittamaan mun kokoelmani viime vuonna Englannin kansalliseen näyttelyyn Perthiin, Skotlantiin. Ja noista jälkeenpäin niin ollen, niin mä olen erittäin tyytyväinen, että tein tämän. Koska voisi otaksua, että englantilainen tuomari tuntee englantilaisen materiaalin antavansa parhaiten. Ne totesi mun kokoelmastani, että tämähän on oikein hyvää. Nyt tässä keksiä vain ne keinot, millä mä en ole, sanonko mä mille, pystyisin selittämään tässä ratolemasta. Ja tämmöistä. No, suomalaiset leimathan on pois lukien näitä kyyrillisiä ja näitä, mitäs nämä on nämä, puhutaan kyläleimoista, niillä on joku virallinenkin nimi, nyt pätkii raskaasti. No niin, ei kuitenkin, niin ne on myös näitä rivileimoja, mutta muutenhan leimat on pyöreitä muodoltaan ja niistä on enemmänkin ehkä palkasijaltaan pieniä kuin isoja. Laatikkoleimassa. No joo, laatikkoleima, joo, totta. Niin pyöreistä leimasta tulee toki siistimpi painanne, mutta nämä on tämmöisiä, mitä erilaisella tavalla epämuodostuneita nämä Lontoon leimat, niin saa siitä sitten se hyvä painanne. Ja sitten voisi otaksua, että nämä volyymitkin on ollut vähän toista kuin meillä 1800-luvulla ja näin poispäin. Onko se sitten osoitus siitä, että tuomari ei oikein tunne tätä leimastojen tasoa? No niin, sieltä se tuli. No sitten jos pitäisi niin noista kirjasta lähteistä pointata jotain niin tommonen Wilcox, joka itse asiassa on kirjoittanut aika montakin Englannin postista käsittelevää kirjaa tuolla 1970-luvulla, 1980-luvulla, niin hänellä on semmoinen yleisteos, semmoinen vajaa 2 senttiä paksu. Että niin se ehkä näin jälkiviisaasti sanottuna olisi se, mistä olisi ollut etevin aloittaa. Ja niin postileimastosta, niin tuollaisen Whitneyn tekemä, voisiko sanoa postileimojen yleisluettelo, ei erikoisluettelo, yleisluettelo on. Se viimeinen painos on itse asiassa Stanley Gibbonsin julkaisema pari vuotta sitten. Mä kongasin sen Sepon lehdestä, siellä oli uutisoitu tämä, niin välittyisesti tilaamaan. No, pari senttiä kantilta, ja on se näitä tämmönen vähän aifilatelistia suurempi sivukolta, mutta ei kuitenkaan A4 vielä. Ja sitten niin tuo keskimmäinen pallukka noista postileimosta, toi British Catholic, niin
Se on 5-osainen kirjasarja. Se on ehkä sellainen perusteos. Se on jo Leimaston erikoisluettelo. Ja jotain kuvaa antaa niin kuin ehkä Lontoon verytyksestä tuohon Englannin leimastojen joukossa on se, että vaikka siinä on 5 osaa, no suurin piirtein yhtä paksuja, niin 1 osa niistä käsittelee pelkkää Lontoota ja 4 osaa sitten muuta Englantia. No sitten tuosta postimaksuvapaudesta löytyy yksi hyvä teos, mikä kannattaa katsoa. Ja tuo Robertsonin opus, niin kuin johdattelu on tuohon laivapostiin ja näihin 1800-luvun jälkipuoliskojen käytännössä postimerkin aikaiseen leimastoon niin löytyy sitten erikoisluettelointia. Ja postitaksat mä aloittaisin ei kovin vanhalla Rex Clarkin luettelokirjalla. Hän siinä varsinaisesti dokumentoi oman kokoelmansa, mutta hän tekee sen sillain mukavan johdatellen, että sitä pystyy nyt ihan kirjankin lukemaan. Ja sitten noistaan löytyy 1 tai 2 aika väkevääkin taksakirjaa noista. Sinällään niin kuin tuo sisämaan posti on hyvin johdonmukainen, mutta sitten kun mennään ulkomaan postiin, niin se on kyllä yksi pitsin nypläys. Ja mulla on vielä niin se nypläyskuvioiden opettelu menee niiden osalta. Sitten mä olen löytänyt 2 tai 3 itse asiassa jollakin viisin kirjaksi puettua ihan Lontoon postihistoriaa käsittelevää kirjaa. Eli siis on valokopioitu tai kuvattu kokoelman täydelliset sivut ja ne on sitten nidottu. Yksi niistä on itse asiassa tuon mikä oli Jyväskylän Nordiassa, tämä saksalainen tuomari toi Wolf Hess ja hänen kokoelmansa. No, noista kirjallisista lähteistä niin hankintakanavat niille, niin tämä Helsingistä pois muuttanut Postimuseon kirjasto, niin heillä on aika etevä otos kyllä tosta. Minäkin olen käytännössä tehnyt sillä viisi tukeutunut ensin siihen ja todennut, että tässä voisi olla jotain vähäistä suurempaa hyötyä, niin sen jälkeen olen lähtenyt itse vasta metsästämään ja ostamaan. Ja sitä pääsääntöisesti näin, jotakin poikkeuksia ehkä. Ja eBaystä on löytynyt aika hyvin tätä kirjallisuutta. Sitten niin tuo brittiläinen ja jenkkiläinen saitti tai kauppias on ollut hyvä. Mutta sitten tämä saksalainen Philapus, niin se on osoittautunut eteväksi. Ja itse asiassa jos hakee niin kuin Suomen ulkopuolista ja Eurooppaa käsittelevää kirjallisuutta, niin suosittelen katsomaan sen tarjonnan. Se on aika etevä. No kohteita sitten, mitä itse asiassa kohteita on hankkinut, niin eBay on hyvä kanava. Ja sitten niistä on muutama kauppias, lähinnä Brittein saarilta ollut sitä. Niillä on sikäli rattosaa, että ne aika laajasti esittelee varastonsa netissä, siellä on kohteista kuvat. On sikäli hyvä katsoa, kun voi sitten katsoa ihan vaan omalta koneen putkelta kohteita ja sitten plarata näitä lähiteoksia ja tämmöistä, että mulla on ainakin niin muistipätkiä, jos pitäisi laatikoita messuilla tai kauppiaständeillä blokata. Kommentti tuohon kirjaostoksiin. Tämä Phil Parsner on erittäin hyvä tarjonta, mutta se on valtavan kallis, kun ottaa huomioon sen, että postikulut USAsta Eurooppaan on noussut ihan tolkuttomasti viime vuosina. Ja sitten joutuu vielä maksamaan arvonlisäveroa ja tullia. Joo, jos ne imättää. Ja silloin ei kannata tilata ihan yhtä kirjaa kerrallaan, koska sen postikulut on moninkertaiset sen kirjan hintaan nähden. Mutta EU-alueet kyllä kannattaa suosia, ja tosiaan noin 2 mainittua on erinomaisia kauppoja filatelisen kirjallisuuden hankintaan. Joo.
Ja tuo ehkä on ollut enemmänkin tuo ulkomaanpostia vanhan mantereen ja uuden mantereen välillä, mikä on käytetty. Se on totta, että ikävä kyllä kaikki ei saa Euroopasta. Jenkkiä. Ja sitten noista lentopostikokoelman kannalta, niin tuo on osoittautunut hyväksi lähteeksi tuo jenkki siinä tapauksessa, mutta se onkin lentopostikokoelmassa onkin mulla sillä viisi, että toinen pää on jenkkiläinen. Ja näin poispäin. Ja sitten googlaamalla on niin kuin löytynyt, mutta kannattaa vähän katsoa ensin noista muista, että pääsee selville sitten hintatasosta, mikä saattaa niin kuin olla. Silloin jollakin kuuluu sarjaan, ei se ole työkoko pyytää, vaan sulla maksaa, että voi tulla härskejä hintapyyntiä ja näin poispäin. Se oli mun viimeinen valmisteltu kalvo. Jos heräspäivä jotain kysyttävää, niin mielellään yritän vastata. Miten nämä Coffee House-kirjeet, onko sulla, kerät sä itse näitä? En siis. Millä tavalla sä oot rajannut sitä sun aloitusta? Siis kun toi kokoelman virallinen aihe on niin kuin Lontoon kirjepostin järjestelyjen kehittyminen, niin silloin mä en välttämättä tarvi edes, tai ehkä onneksi, kaikkia erilaisia leimoja saada siihen. Mulla riittää, kun mä kerron sen leimaston kehittymisen, sitten on näitä postin jakelutapoja ja taksan muutoksia, niin näitä käsittelen. Toki mulla siis tuo Receiving House on niin merkittävä osa postin kulkua yleisessä postissa ja paikallisessa postissa, niin sen leimaston leimaston kehittymisen ja näiden jakelureittien kehittymisen yritän kertoa. Mutta siinäkin mulla on sillä viisi, että se on tämä Receiving House, onko sitten Coffee House, kirjakauppa joku muu. Sillä mulla ei ole sen verran merkitystä. Se on ehkä yksi sellainen mahdollisuus käyttää niitä kohteita aihekokoelmassa. Toki tuossa tuli muitakin. Niin, joo. Nämä vapaakirjeet on ihan selvä. Niissä voidaan viitata lähettäjään ja lähettäjän virka-asemaan. Joo, siinä se joutuu sen kuittaamaan sen kirjeen päälle. Kyllä. Silloin sitä voi käyttää. Silloin se on ihan virallinen merkintä, vaikka se on käsin yksilö tehnyt. Ja sitten tulee mieleen noin laivapostikohteet, joissa myös voi käyttää laivan nimeä. Joo. Tuostahan on ihan tuosta postivapaa, siis tuosta Franking Systemsistä, niin sitten yksinomaan on tehty kokoelmia ja niille tuntuu olevan tyypillistä se, että sinne sitten kerrotaan sen lähettäjän sosiaalista asemaa. Niin ja niin monessa jaari siellä ja siellä ja on parlamentin jäsen silloin ja silloin ja tällaista, niin saattaa olla pitkätkin pölinät. Mä en tiedä sitten mitä niin näkyy tuomarilista tykkää, mutta tuntuu tuolla olevan kaupan sillä viisi, että myydään sivuille, että tulee pölinät pystyy lukemaan kanssa samalla. Tällaista. Kuulepa sihteeri. Miten sä päätyt tähän Lontooseen? Miksi vaikka Lontoon, miksi se joku muu kaupunki? No siinä on ehkä sillä lailla, että mä sitä ennen varsinaisesti keräsin suomalaisia frankerausleimoja. Siinä niin kuin tuli ehkä se, että sitä ei saa enää kehitettyä. Sitten mulle tuli tämä suomalainen postisäännöstö 1881-1924 väliltä. Jos mä haluaisin kerätä jotain vanhaa, siis todella vanhaa, mutta sellaista, että mulla on varaa kerätä sitä. Ja niin silloin niin nämä Lontoon postin volyymit on ihan toista kuin Suomessa. Ruotsissakin se on jo ihan toista. Ja sitten niin mä yleensä kerään rakentaakseni näyttelykokoelman. Ja ihan FIFin yleisten arvostelusääntöjen, postilisten arvostelusääntöjen mukaan, niin pääkaupunki on merkittävämpi kuin muu paikka. Ja
Tähänkin voisin sanoa, että kaikki tuomarit eivät ole lukeneet tätä. tätä kohtaa. Ja sitten niin kuin Lontoohan on ollut useamman eurooppalaisen muun pääkaupungin niin postin järjestelyjen esimerkiksi kuulema Pietarille esimerkiksi ja näin poispäin. Ja sitten jonkunnäköistä näennäistä raflaavuutta saa sitten, kun se on se brittiläinen imperiumi, jossa on se kulkenut lähetys aika kauaskin, mutta edelleen sillä viisiin etevästi, että ne ei maksa tautisesti. Ne on kyllä sellaisia kalliimpia kuin ihan elänsä kulkeneet. Mullakin on lähetyksiä, mitkä on lähtenyt Etelä-Amerikasta ja Lonto on ollut tämmöinen hubi. Se on mennyt keskemmälle Eurooppaa ja näin poispäin. Joitakin tällaisia on. Oliko vielä kysymyksiä? Semmoinen asia, tämä Petterin ansiokas esitys koski Lontoota, että jos ajatellaan vähän maailmanlaajuisemmin asiaa, niin oikeastaan puuttuu hyvä kirjallisuus, joka kattaisi tuon esifilatelian vähän laajemmin. Sellainen on tehty kuitenkin. Tämä itävaltalainen paroni on tehnyt sen vuonna 1929. Tässä on 1500 erilaista esifilatelista leimaa ja selitysleimaa kaikkialta maailmasta. Tätä ei kyllä sitten täydennetty sen jälkeen, mutta tässä on nämä Lontoon leimat ja hirveästi tekstiä. Tämä on julkaistu Viiniläisessä lehdessä vuonna 1929 ja tämä on faksimiile vuodelta 1978. Ja sitten saksalaisessa lehdessä oli jatkokertomuksessa tämä Lehrbrief before Philadelphia, esifilatelian oppinut, mutta tässä oli 33 jaksoa 4 vuodelta, kun mä aina raksin ne lehdestä irti, kun mulla ei ole tilaa säilyttää itse lehtiä. Tämä on siinä vuonna, että tässä on kaiken maailman mainoksia ja käännösivuilla. Mutta tässä on nyt, miten niitä luetaan, niitä vanhoja kirjeitä. Ei se ole ollenkaan ihan selvää, että se on noin vaan käsialat oli erilaisia, painomerkinnät oli luodeissa ja matkat oli virstoissa ja rahayksiköt oli erilaisia. Tämä lähtee saksalaiset lähtivät, se oli 10 eri valuuttoja siinä aikaa. Ja käsialoit ja nämä taksamerkinnät, ei ne numerot kirjoitettu samalla. Kuukausimerkinnät oli erilaiset, Ranskassa esimerkiksi vallankumouksen. Kaikki nämä jutut on täällä kyllä selostettu. Tämä on ilmeisesti ilmestynyt nyt kirjanakin sitten jo. Mutta tätä voi katsoa ja täältä nämä oppii, miten näitä kirjeitä analysoidaan, lähinnä saksalaiselta kielialueelta kylläkin. Seppo, toi kirja, niin toi vaikuttaa todella hyvältä. Onko sitä saatavilla vielä? Se on Saksan liiton ilmeisesti. Joo, se on tullut 78 tämä faksimiili, että se originaali on Itävallasta 20-30-luvun taitteesta. Joo, mutta oletko sä hiljan hankkinut tämän faksimiilen, vai onko siitäkin kauan? Mä oon hankkinut se 70-luvun lopussa varmaan. Katsoisin Kirjat pitää ostaa silloin, kun ne ilmestyy myöhemmin. No, mutta kun ei. Saa sen lainaksi. Katsoisin Filafuuksesta ensin, koska sehän on divari. Nimenomaan, joo, kyllä. Niin, Mä oon epähieno, Petteri. Mikä se on?